Hyvää onnenpäivää! Mä olin tänään retkellä juniorimetsässä ja arvatkaa mitä mä näin. Mä näin melkein ihan kokonaan valkoisen jäniksen. Sen takia mun heti piti tänne luontopäiväkirjaan tehdä merkintä, että nähty jänis talviturkissa. Sen takia mä aloinkin miettimään, että oliskohan nyt jo munkin aika pukeutua paksun ja lämpimään talviturkkiin. Joo, siispä Taikaliemen keittoon! Laitetaan vielä vähän tähtikimalletta. Noin. Sitten eksoottisen sademetsän torakan sylkeä. Noniin. Noin. Oi, nyt sinne meni hyvin. Ja sitten harvinaisen viherhämähäkin seittiä. Noin, kato. Sieltä. Noin. Kiitos. Mene sinä siihen. No niin, ja sitten sekoitetaan vähän. Tää on tosi salainen turkin kasvatusliemi. Mä sain tän reseptin tosta juniorin tietokirjasta. Se on tietokirjan salainen resepti. Ja tää takaa mulle sen, että mulle tulee paksu ja lämmin talviturkki. Niin kuin esimerkiksi jollain eläimilläkin on. Jäniksillähän niin se on tosi paksu se talviturkki. Se on jopa 2 kertaa paksumpi kuin se kesäturkki. Kyllä mullekin semmonen lämmin ja ihana ja paksu talviturkki kelpaisi. Uskallanko mä kokeilla? Ainakin tää haisee kyllä aika kauhealle. Onkohan tää nyt sen arvosta? No kun kerran tein, niin kyllä mä nyt uskallan. Älä tule paha turkki, tule hyvä turkki. Tapahtuuko mitään? Ei ainakaan kyllä nyt vielä ala karvat kasvaa heti. Ei. Mut hei, nyt alkaa kyllä tapahtua jotain. Nyt mä tunnen, että nyt jotain tapahtuu kyllä. Nyt tapahtuu. Hei, nyt mä tunnen se mun mahassa. Se nousee. Nyt mä tunnen se mun rinnassa. Nyt on suussa. Nyt se tulee ulos. Oho, anteeksi. Olipa röyhtäys. Mut hei, tapahtuisi mulle mitään muuta? Kasvako mulle nyt talviturkki? Ai ei kasvanut. No miksi ei? Koska kaikki aineosat oli ihan oikein laitettuna ja tästä piti kasvaa semmonen hyvä ja lämmin talviturkki. Mitä? Ei kai nyt tietokirja sentään alkanut valehtelemaan. Ei, siis sitä osaa. Hei, täällä lukee jotain pienellä. Täällä lukee, toimii vain eläimillä, jotka kärsivät talviturkin kasvuhäiriöistä. Ihmisille suositaan kuohkeita toppatakkeja. Saattaa aiheuttaa röyhtäilyä. No sitä se kyllä mulle aiheuttikin. Pitäisi aina lukea noi pikkutekstit tarkasti. Nyt mä en sitten saanut semmoista hienoa ja kuohkeita talviturkkia, mutta on mulla aika hieno toppatakki. Mä tämänkin sen hakea heti seuraavaksi. Mut ennen kuin mä haen, niin hyvää nimipäivää Otso ja Ohto. Nauttikaa tästä nimpparipäivästä. Nähdään juniorilla. Moi moi!